Tämä on johdatus tietotekniikkaan. Tervetuloa mukaan vielä viimeisen kerran. Olemme tulleet nyt siihen pisteeseen, jolloin jäljellä on enää aika kerrata tällä kurssilla käsiteltyjä aiheita ja teemoja. On siis aika tehdä yhteenveto. Tällä kurssilla oli 2 pääteemaa. Ensimmäisessä osassa kävimme läpi matkan maailmasta laskennalliseen malliin ja takaisin, ja toisessa osassa tarkastelimme ihmisten ja tietokoneiden välistä kommunikaatiota eri näkökulmista. Aloitetaan siis ensin kiertomatkastamme. Me lähdimme liikkeelle todellisesta maailmasta, sen ilmiöistä, tapahtumista ja entiteeteistä. Tarkoituksenamme oli ratkaista siinä olevia ongelmia tai kontrolloida tai ymmärtää sitä käyttäen laskennallisia menetelmiä. Huomasimme, että meidän täytyy muuttaa tämä informaatio numeraaliseen muotoon, eli digitoida se, jotta pääsisimme symbolisen esitysmuotoon. Halusimme pitää tämän esitysmuodon mahdollisimman yksinkertaisena, eli redusoida symbolien lukumäärää, ja päädyimme binäärilukuihin 0 ja 1. Boolean algebra takaa, että näinkin pienellä symbolijoukolla on sama matemaattinen mahtavuus kuin meidän normaalisti käyttämällämme algebralla. Osa todellisen maailman informaatiosta on melko helppoa muuttaa binäärisen muotoon. Esimerkiksi kokonaisluvuille löytyy suoraviivainen esitystapa. Osaan informaatiosta voidaan soveltaa taulukointia, kuten kirjamerkeille ASCII- tai Unicode-standardissa. Suurella osalla informaatiota digitointi ei ole näin yksiselitteistä, vaan joudumme ensin näytteistämään ja sitten kvantisoimaan informaation diskreeteiksi binäärinumeroiksi. Symbolisen esitysmuotoon liittyy myös informaatioteoria, jossa korkea entropia tarkoittaa epävarmuutta symbolista. Mitä vähemmän tietoa meillä on symbolista, sitä suurempi on sen entropia ja sitä enemmän bittejä tarvitaan sen esittämiseen. Näillä asioilla on merkitystä, jos haluamme esimerkiksi salakirjoittaa tai tiivistää tietoa tai varmistua sen oikeellisuudesta. Symbolinen esitysmuoto toimii syötteenä ja tuloksena, jota algoritmit voivat käyttää. Algoritmi sinänsä on abstrakti ratkaisutapa, jota seuraamalla voidaan saavuttaa haluttu lopputulos. Sitä voi ajatella toimintaohjeina, joita seuraamalla syötteestä saadaan tehtyä haluttu tulos. Algoritmien kohdalla törmäsimme 2 perustavanlaatuiseen kysymykseen. Mitä on ylipäänsä mahdollista ratkaista algoritmisesti, eli laskettavuus, ja mitä on käytännössä mahdollista ratkaista algoritmisesti, eli kompleksisuus. Kummankin kysymyksen tarkastelussa voidaan käyttää Alan Turingin esittämää abstraktia laskentamallia, eli Turingin konetta. Mitä tahansa, mitä voidaan ratkaista algoritmin avulla, voidaan ratkaista myös Turingin koneessa. Vaikka on olemassa ongelmia, jotka eivät ole laskettavia, suurin osa kiinnostavista ongelmista eivät ole sellaisia. Silti osaan niistä ei ole olemassa tarpeeksi tehokasta algoritmia, joka ratkaisee ongelman viemättä liikaa aikaa, muistia tai muita resursseja. Algoritmit ovat siis ratkaisuja, jotka täytyy ohjelmoida niin, että käytössä oleva laitteisto eli tietokone pystyy suorittamaan ne. Ohjelmointi muodostuu useasta osa-alueesta. Ennen toteutusta ohjelma täytyy suunnitella, ja toteutuksen jälkeen täytyy varmistua sen toimivuudesta ja huolehtia sen ylläpidosta. Ohjelmointia varten on olemassa suuri määrä erilaisia ohjelmointikieliä, jotka kuuluvat pääosin jompaan kumpaan pääparadigmaan. Imperatiivinen paradigma on niistä yleisempi ja tunnetumpi. Siinä tietokonetta käsketään suorittamaan tietyt toiminnot, jotta päästäisiin lopputulokseen. Deklaratiivinen paradigma on toistaiseksi näytellyt pienempää roolia. Siinä ohjelmoija kuvaa halutun lopputuloksen käyttäen jotakin formaalia menetelmää, ja ohjelmointikieli generoi tarvittavat askeleet niin, että päästään alkutilasta haluttuun lopputilaan. Kun tarkastelemme ohjelmointia laajemmin, huomasimme, että se on osa ohjelmistotuotantoa, jossa täytyy huomioida erilaisia reaalimaailman asettamia rajoituksia ja resursseja. Tämän kompleksin prosessin hallintaan on olemassa erilaisia lähestymistapoja, joista ketterät menetelmät ovat tällä hetkellä suosituimpia. Tietokoneen fyysinen toteutus eli laitteisto on yhteydessä fyysisen maailmaan. Se on rakennettu käyttäen hyväksi erilaisia fysikaalisia ilmiöitä ja materiaaleja. Laitteiston sydämenä on suoritin, joka saa tietoa syöttölaitteilta ja lähettää käsiteltyä tietoa tulostuslaitteille. Kurssin toisena pääteemana oli kommunikaatio. Tämä kommunikaatio voi olla tietokoneiden välistä kommunikaatiota. Tällöin meillä on kommunikaatiokanava, joka yhdistää laitteet toisiinsa.
Kyseisellä kanavalla on tietty kapasiteetti, eli kaistanleveys, joka kertoo, kuinka paljon tietoa se pystyy kuljettamaan. Etäisyyden ja tarvittavan prosessoinnin vuoksi viestin kululla on jokin latenssi eli viive. Pohjimmiltaan valonnopeus asettaa alarajan viiveelle. Viestien tulkintaan tarvitaan protokollaa, joka määrittelee, miten viestit löytyvät perille verkossa ja miten toipua mahdollisista virhetilanteista. Juuri luotettavuus on tietoverkkojen suurin haaste. Kun verkossa on useita laitteita, meidän täytyy määritellä sille kommunikaatioarkkitehtuuri, eli kuka voi keskustella kenen kanssa. Tieto- ja kontrolliarkkitehtuuri puolestaan määrittelee, missä päin verkkoa tieto on, ja kuka voi lukea tai muokata sitä. Toinen käsittelemämme kommunikaation tyyppi oli ihmisen ja koneen välinen vuorovaikutus. Tässä yhteydessä kävimme läpi sellaisia käsitteitä kuin käytettävyys, käyttäjäkokemus ja käyttöliittymä. Käyttöliittymät ovat kehittyneet yhä helppokäyttöisemmiksi ja intuitiivisemmiksi. Tämä heijastaa vuorovaikutusmuotoilun perusideaa, jonka mukaan sovelluksen käyttäytymisen pitäisi olla mahdollisimman lähellä käyttäjän tarpeita. Yksi keino tämän saavuttamiseksi on tunnistaa digitaalisen median affordansseja, eli millä tavoin se kutsuu käyttäjää toimimaan ja vaikuttamaan. Loppujen lopuksi huomasimme, että pohjimmiltaan kyse on ihmisten välisestä kommunikaatiosta, jonka tietokoneet ja tietoverkot mahdollistavat. Ja tähän ihmisten väliseen kommunikaatioon ja digitaaliseen elämään liittyy olennaisena osana, kuten kaikkeen inhimilliseen toimintaan, etiikka. Tietoteknisiin ratkaisuihin liittyy aina osana eettinen ulottuvuus, minkä vuoksi jokaisen alalla toimivan on syytä ymmärtää oma vastuunsa tekojensa vaikutuksista. Olemme tämän kurssin aikana katsoneet paljon taaksepäin siihen, mitä on tapahtunut menneisyydessä, jotta olemme voineet ymmärtää nykyisyyttä. Entäpä tulevaisuus? Mitä voimme odottaa siltä? Sanonnan mukaan ennustaminen on vaikeaa, erityisesti tulevaisuuden ennustaminen. Jos olemme oppineet jotain kaikista näistä tämän kurssin aikana tietotekniikan historian tekemistämme kiertokäynneistä, niin tieteiskirjailija William Gibsonin ajatelma summaa asian ytimekkäästi. The future is already here. It's just not very evenly distributed. Eli suomeksi, tulevaisuus on jo täällä. Se ei vain ole jakautunut kovin tasaisesti. Tästä ajatelmasta voisi tunnistaa 3 erilaista syytä tälle epätasaiselle jakautumiselle. Ensimmäinen syy on keskeneräisyys. Uusi teknologia saattaa olla vielä kehityksen alla ja vain tutkijoiden tai kehittäjien käytössä. Se saattaa olla vielä toteutuksellisesti keskeneräistä, eikä sitä ole edes mahdollista siirtää vaikkapa tutkimuslaboratorion ulkopuolelle. Kyseessä on siis se, että teknologia ei ole vielä kypsä esimerkiksi kaupallistamista varten. Muistellaanpa vaikka graafisten käyttöliittymien kehitystä. Se oli jo olemassa kaikkien demojen äidissä vuonna 1968, mutta juuri kukaan ei tarttunut siihen. Xerox-Parkista se löysi kehitysympäristön, jossa se jalostui 1970-luvulla Xerox Alto-tietokoneeksi, mutta siitäkään ei tullut kaupallista tuotetta. Parkista idean piti levitä mikrotietokonevalmistajien piiriin ennen kuin 1980-luvulla siitä tuli todellinen tuote ja vasta 1990-luvulla se löi kunnolla läpi. Toinen syy epätasaiselle jakautumiselle on kalleus. Uusi teknologia saattaa olla niin kallista, että vain harvoilla ja varakkailla on mahdollisuus hankkia sitä. Ennen mikroprosessoria ja mikrotietokoneita vain suuryrityksillä, armeijalla tai korkeakoululla oli varaa hankkia ja ylläpitää kookkaita ja kalliita keskuskoneita. Samalla tavoin internetin käyttäjäkunta oli pitkään rajoittunut, kunnes vasta 1990-luvun lopulla syntyi markkinat, jossa hinnat laskivat sille tasolle, että tavallisetkin käyttäjät pääsivät mukaan verkkoon. Myös älypuhelinten kehitys on edennyt siten, että uudet ominaisuudet ovat aluksi vain valikoiman kalleimmissa malleissa, mutta ajan kuluessaan ne halpenevat ja tulevat myös karvalakkimalleihin. Kolmas syy epätasaiselle jakautumiselle on marginaalisuus. Alakulttuureilla on usein täysin poikkeuksellisia visioita teknologian käyttötavoista, ja sen piiristä saattaa löytyä villien kokeilujen kautta aivan uusia näkymiä tietotekniikkaan. Esimerkiksi 1990-luvun alkupuolella Mondo 2000-lehdessä silloisen tietokonealakulttuurin jäsenet kirjoittivat juttuja kokeiluista ja aiheista, joita jo silloin olemassa ollut teknologia mahdollisti ja jota siitä seurasi. Näitä olivat muun muassa kollaboratiiviset yhteisöt, kyberseksi, mashup-kulttuuri ja valvontakulttuurin uhat yksityisyydelle.
Suurelle yleisölle kaikki nämä asiat ovat tulleet tutuksi vasta tällä vuosituhannella. Aivan samalla tavalla marginaalissa on parhaillaankin tapahtumassa asioita, jotka saattavat nousta valtakulttuuriin myöhemmin. Tälläkin hetkellä tulevaisuus on jo täällä, mutta me kaikki emme ehkä näe sitä. Siitä voi nähdä vilauksia vaikkapa uusimmissa tieteellisissä tutkimuksissa. Siitä voi saada ennakkokäsityksen teknologioissa, jotka ovat toistaiseksi aivan liian kalliita tavallisille käyttäjille. Siitä voi myös visioida alakulttuurien piireissä, joissa nähdään kauemmas ja ajatellaan lateraalimmin kuin teknologioiden kehittäjien piirissä. Katsokaa siis ympärillenne ja koittakaa olla tarkkoina. Ehkä näette pilkahduksen tulevaisuudesta. Jos se näyttää hyvältä ja lupaavalta, koittakaa tehdä siitä nykyisyyttä.